No niin, eli tervetuloa kovasti ja nyt pyydetään tänne lavalle Kenneth Ekman. Tiina esittelee, missä Kenneth on. Terve. Hyvää huomenta. Huomenta. Sä olet vuoden CTO. Mistä moinen kunnia tuli? Mä luulen, että tämä tuli oikeastaan ei siitä, että olisin jotenkin hyvä johtaja, vaan siitä, että olen 20 vuotta tässä yrittänyt pönkittää tämmöistä teknologiayrittämistä, eli pienyrittämistä siitä, että olen hankkinut itselleni jonkinlaisen hyvän koulutuksen ja myöskin yrittänyt viedä näitä ideoita niin kuin käytäntöön. Yhden yrityksen perustin kaverinen kanssa 1994. Se sitten loppujen lopuksi myytiin Englantiin ja on edelleen voimissaan Turun seudulla. Ja nyt vuonna 2005 sitten lähdin toteuttamaan tämmöistä hanketta, jonka tavoitteena oli katsoa muiden teollisten toimijoiden jätteitä, miten ne voitaisiin hyödyntää raaka-aineena. Ja siitä on nyt kulunut 7 vuotta ja näin monta ihmistä on nyt tullut ihan samanlaiseen tulokseen. Eli olen todellakin tätä nyt yrittänyt 5 vuotta käytännössä saada aikaiseksi, ei puhumalla, vaan käytännön toimilla. Ja on pakko myöntää, että oikealla raiteella tietysti ollaan, kun moni muu on samaa mieltä, Sitra on samaa mieltä. Mulle säkin pyysit, että anna tuonne pari sanaa, miten tämä voidaan hoitaa, että saadaan teollisuussymbioose ja saadaan tämä homma kuntoon. Ja 2 sanaa, raha, ja toinen on, pitää meidän insinöörit kouluttaa taas tekemään asioita. Hienoa. Nyt sä kerrot meille, että miten sä toteutat tätä käytännössä. Ole hyvä. No yritän. Kiitos. Jaha, nyt meni jo liikaa. Joo, siis niin kuin tässä jo totesin, niin 7 vuotta sitten sain päähän, että toinen jäte, tai ainakin toinen teollinen jäte, voi olla raaka-aine meille, ja lähdin katsomaan, miten tämä voidaan tehdä. Ja en tietysti ole tässä mitenkään yksin, vaan kaikki nämä tämän tyyppiset, mistä löytyy toi? Tiukentuvia määräyksiä koskien ympäristöä, myöskin raaka-aine tulee nousemaan, niin edelleen on hyvin, hyvin tärkeämpää, että kaikki se, mitä ehkä aikaisemmin on läjitetty, yritetään hyödyntää. Ja myöskin viime vuosina on huomattu, että kun suurin osa teollisista toiminnasta on ehkä siirtynyt sinne Aasiaan, niin nyt Eurooppa on hyvin riippuvainen yhtäkkiä siitä, että me saadaan raaka-aineita sieltä. Ja on todettu, että tämä saattaa olla meille aika hankala tilanne tulevaisuudessa, jos emme keksitä tapoja, millä tämä raaka-aine saadaan tehokkaasti käytettyä. Ja silloin lääkkeeksi on tullut nämä 3, eli yritetään vähentää, eli tehokkaampaa suunnittelua, käytetään sitä uudelleen ja kierrätetään. Tämä on varmaan monelle tuttu, se löytyy netistä, ja tämä nyt kuvaa vain se, miten riippuvainen Eurooppa oikeastaan on näistä metalleista, eli se, mikä meitä eniten kiinnostaa. Varsinkin harvinaisissa maametalleissa niin 95% on Kiinasta. Ja ainoa tapa, millä me voidaan tämä tietysti ratkaista, on se, että me ruvetaan kunnioittamaan sitä perinteistä teollista toimintaa Suomessakin. Nyt puhutaan teollisesta symbioosesta niin kuin se olisi jotain uutta. Eihän se näin ole. Vaan jokaisessa tämmöisessä teollisessa puistossa, missä toimii useampi yritys, niin aina näitä sivuvirtoja on yritetty hyödyntää. Ja varsinkin silloin, kun se sivuvirta on hyvin karakterisoitu, eli siellä on joku tietty komponentti, joka on tasalaatuinen, ne pitoisuudet on korkeita, ja se muodostuu jatkuvasti siellä, eli se voidaan logisesti hoitaa alueella hyvin. Ja yleensä myöskin on kyse sitten aika isosta volyymeista, eli siinäkin liikkuu jonkinnäköinen raha. Ja tähän koko ajan, niin kuin, tai tähän toimintaan jokainen teollinen toimija jo tekee. Koskien esimerkkinä nämä off-specit, liuottimet ja katalyytit. Ja tässä on hyvä esimerkki hyvin vanhasta teollisesta symbioosista, monille varmaan tuttu, eli Kokkola Industrial Park. Tiedätkö kuka, mitä mä saan tähän? No tuossa. Eli, joka tätä on vihreä, niin tämä en näy. Täällä on Boliden sinkkitehdas, vieressä on kobolttitehdas, ja täällä takana on CAB, nykyään hienokemikaalitehdas, joka tekee
sopimusvalmistusta, Yara ja Tetra Chemicals. Eli tämä on nyt alue, missä tietysti kaikki nämä yritykset toimivat, ovat toimineet niin kuin sotien jälkeen jo teollisessa symbioosissa. Siellä on 11 teollista toimijaa. Huomioikaa, täällä on myöskin mukaan otettu pieni Chrysotek ja muuthan on todellakin isoja yrityksiä. Ja kuva siitä esimerkiksi, miten tämmöinen teollinen symbioosi voi toimia, on tässä. Eli Boolinen, kun ottaa sinkkiraaka-aineensa sisään, pasuttaa sitä, syntyy rikkidioksidia, jota sitten ennen vanhan Kemira, nykyään Boolinen sen ostanut, tekee rikkihappoa, jota taas Yara voi käyttää lannoitteen valmistuksessa, eli lisää sinne suolaa, jolloin taas vapautuu suolahappoa, jota Tetra Chemicals käyttää valmistaakseen kalsiumkloridia, jolloin taas vapautuu hiilidioksidia, jota taas sitten Voikoski ja Air Liquide käyttää omassa tuotannossaan. Eli tässähän on niin kuin olemassa jo niin kuin sivuvirran teollista hyödyntämistä. Se, mikä tässä on ehkä kaikkein parhainta, on se, että tämä aina yleensä tuottaa myöskin lisää liiketoimintaa. Olette varmaan kuullut, että Voikoski on investoinut nyt viimeisten vuoden aikana, nytkin investoi 30 miljoonaa euroa taas Kokkolaan. Eli tämmöinen symbioosi myöskin tekee sen, että se mahdollistaa uutta liiketoimintaa. Tämä on kopioitu ihan Wikipediasta, eli ihan uudesta asiasta kyse. Ja jos katsotaan taaksepäin näitä teollisia toimijoita Kokkolassa, niin nämä isommat sivuvirrat on siellä hyödynnetty hyvin, mutta tietyssä suhteessa just nämä jätemateriaalit, niin ne on edelleenkin läjitetty siellä. Ne ei ole hyödynnetty niin kuin olisi mahdollista. Ja tämä syy on oikeastaan se, että se sivuvirta vaihtelee laadullisesti. Siellä on esimerkiksi useampia komponentteja. Se vaatii taas omaa tuotantoyksikköä, vähän erilaista kemiaa, jotta se voitaisiin hyödyntää. Ja myöskin se, että useimmiten ne sivuvirrat, ne määrät ovat pienempiä. Puhutaan kuitenkin tuhansista tonneista, mutta tämmöisten isojen teollisten toimijoiden suhteen ne määrät on liian pieniä, että se olisi niin kuin heille kannattavaa toimintaa. Ja tässä on se, mihin mä olen yrittänyt iskeä itseni kiinni. Eilen Jyväskylässä, jos joku oli täällä mukana, niin Johanna näytti semmoisen nätin kuvan krokotiilista, missä oli pikku lintu sisällä, joka puhdisti sen krokotiilin hampaat. Eli ne eli siellä symbioosissa. Ja se on just näin, kun minä olen tuntenut itse nyt viimeiset 7 vuotta. 3 eri krokotiilissa olen käynyt puhdistamassa näitä hampaita, ainakin kokeilemassa. Ja yrittänyt miettiä, että miten saa sen suun pysymään auki. Ja jos se menee kiinni, niin miten sieltä äkkiä pääsee pois. Ja tässä on nyt vähän omaa versiona tästä Kipin toimintamallista, ja niin kuin näkee, niin täällä nyt on pistetty mukaan tämmöinen pieni Chrysotek, jonka tehtävä on nimenomaan katsoa, että miten me voidaan hyödyntää näitä sivuvirtoja, mitkä alueellisesti muodostuu, mutta samanaikaisesti voidaan todeta, että on mahdollisuutta tehdä uutta liiketoimintaa, eli voidaan tuoda jostain muualta alueelle semmoista jätevirtaa tai semmoista sivuvirtaa, jossa on komponentteja, jotka kiinnostaa näitä muita toimijoita alueella. Esimerkiksi tuotevirta, jossa on kobolttia, mutta on joku toinen arvokas ainesosa kuin esimerkiksi reenium. Jos OMG sen käsittelisi tänään, niin se reenium hävisi jonnekin. Mutta jos me voidaan se esikäsitellä, me voidaan ottaa se reenium ja sitten se koboltti jatkojalostetaan alueella. Eli taas symbioosi, joka johtaa siihen, että myöskin uutta liiketoimintaa saadaan aikaiseksi. Kun katselee niin kuin Suomea ja ympäristökeskus yleensä tekee tämmöisiä hyviä yhteenvetoja, niin voi todeta se, että jo Suomessa on noin 1,6 miljoonaa tonnia tämmöistä läjitettävää metallipitoista jätettä. Näistä hyvin pieni osa on tämmöisiä todella isoja määriä, eli puhutaan sadoista tuhansista tonneista. Suurin osa on näitä pienempiä 10 000 tai 1 000 tonnin eriä. Mutta näissä on kuitenkin, jopa näissä isoissa, on arvo aika isokin. Kyse on tietysti se, että 350 000 tonnia on aikamoinen määrä käsitellä.
Ja kun mä ainakin näen sen asian näin, että jotta me voidaan Suomessa tätä saada toimimaan, jos me saadaan Suomessa, me voidaan ehkä duplikoida se muualle maailmaan, mutta Suomessa, jos me saadaan sitä toimimaan, niin tämä täytyy olla laitos tai laitoksia, jotka pystyy niin kuin useampia pienempiä virtoja käsittelemään. Ja myöskin se, että se pitää olla myöskin näille sivuvirran tuottajille jonkinnäköistä bisnistä. Eli se ansaintalogiikka täytyy olla myöskin niin, että jotain tästä arvosta myöskin tulee tälle sivuvirran tuottajille takaisin. Ja mä olen itse arvioinut näin niin kuin metallin arvon kannalta, että noin 100 miljoonaa euroa on semmoista, mitä lähetetään, mitä voitaisiin hyödyntää. Mitkä on sitten ne meidän todelliset haasteet tässä? No se ongelma on, niin kuin mä sanoin, raha. Nyt puhutaan kemiasta. Se on hyvin pääomaintensiivistä toimintaa. Vain sekin, että investoi niin kuin tuotantolaitokseen. Se pieni laitos Kokkolassa, mikä meillä siellä on, joka pystyy satoja tonneja ajamaan, niin sekin maksaa jo 2 miljoonaa euroa. Että heti kun mennään isompiin, niin puhutaan jo kymmenistä miljoonista eurosta investoinnista. Ja silloin ei puhuta greenfield-investoinnista, vaan investoinnista, joka tehdään jo olemassa olevaan teollisuusympäristöön. Eli hyödykkeet ynnä muut on jo olemassa. Ja kaikki, jotka ovat yrittäneet hankkia riskirahoitusta 10 miljoonaa, niin käsi pystyy. Ja te tiedätte, miten hankalaa se on. Ja se myöskin se, että kun on kyse, niin kuin mä sanoin, pienistä virroista, jotta sä saat taloutta siihen, niin sun pitää pystyä niin kuin useammalla tuotantoyksiköllä tekemään hyvin erilaista kemiaa. Eli se on hyvin haastavaa myöskin löytää todellakin tekijöitä, eli ne, jotka hallitsevat poikkitieteellisyyttä, insinöörejä, joilla on myöskin pysyy jakoavain ja muut kädessä. Siinä on oma haasteensa. Ja myöskin se, että kun olet saanut tämän homman toimimaan yhdellä teollisuusalueella, niin sun pitäisi olla sellainen organisaatio, että pystyt toimimaan myöskin muilla alueilla. Eli Suomessa, kun on esimerkiksi Torniossa, Harjavallassa, Kokkolassa, muualla, niin sun pitää pystyä toimimaan näillä kaikilla alueilla. Ja se on aika haastavaa ainakin tämmöisellä startup-yrityksellä. 4 minuuttia jäljellä. Kiitos teille. Miten sä näet tämän monistettavuuden, että Kokkola on hyvä keissi, niin, ja mitkä teidän seuraavat askeleet? Siis mä näkisin sen näin, että ensinnäkin täytyy muistaa, että nämä tämmöiset isot toimijat, niin kuin se krokotiili ja se pieni lintu, se on aika haastavaa ensin keskustella siitä hommasta, että sopisiko, että mä käyn siellä puhdistamassa sun hampaat. Siinä menee se oma aikaansa, että saat heidät niin kuin mukaan tähän näin. Nyt se maailma on muuttunut. Heitäkin varmaan tämä asia kiinnostaa, mutta edelleen heitä enimmäkseen niin kuin potuttaa se, että nämä pienet yritykset, niin se rahoitus on aika hankala. Eli ne taseluvut ovat aika huonot. Voivatko esimerkiksi luottaa siihen, että jos me valmistetaan tai sanotaan, että me valmistetaan 1000 tonnia metallisuolaa, onko se varma, että me saadaan tämä suola, onko se laadullisesti kunnossa, voidaanko luottaa siihen, että tätä toimintaa on myöskin 10 vuoden jälkeen? No onko se nähnyt, että suurimmat yritykset olisivat lähdössä rahoittamaan itse, että tämmöinen corporate venturing ajattelu olisi virjäämässä laajemmin Suomessa? No meillähän on OMG Kokkola Chemicals mukana tässä yrityksessä 20% osuudella. Uskoisin näin, että he mieluummin näkisi sen, että olisi toiminta, joka olisi heistä riippumaton. Että mä näkisin kyllä, että otetaan nyt Kokkola esimerkkinä. Tuskin Kokkola semmoisena niin kuin Pohjoismaiden suurimpana teollisuuspuistona olisi olemassakaan, jos ei valtio aikana olisi pistänyt sen toiminnan liikkeelle. Ja mun mielestä tässä on kyllä ihan selvästi sellainen ajatus, että meidän pitäisi miettiä, mihin Sitra, Tekes, kaikki muut käyttää meidän verorahoja. Ja mun mielestä ne pitäisi kyllä käyttää tämmöisten teollisten työpaikkojen luomiseen. Eli pitäisi purkaa ongelmat siinä, että pienillä keskisuurilla yrityksillä ehkä tase ei ole ihan kunnossa, ja että myöskin raha voidaan käyttää investointeihin, ei vain konsulttien palkkaamiseen. Hienoa. Tuo oli hyvä statement, ja me yritetään ottaa tuosta kiinni, ja otetaankin. Kiitoksia, Kenneth.